Kyllä mieleenpainuvin kokemus tältä reissulta oli se, että kun mä lähdin aamu-uintille, niin se järvi oli vielä täynnä sumua. Et se oli vähän semmoinen, että mä oon Kalevalan aino, erotuksella, että en aio hukkua. Tosi kansallisromanttinen olo ja semmoinen isänmaan rakkaus, mikä on mulle hyvin harvinaista. Mä en ole lainkaan isänmaallinen ihminen, mutta mä saan jonkun semmoisen isänmaallisuustunteen siellä.